last. There must be a switch of some kind around here. Mistäs toi juttu päälle työkin näette sitten? Jännän näköinen tää lightning boltti juttu, hetkinen. Spidereita! Se ei paljon manaa mun mielestä syönyt. Säälittävä hidas hyökkäys, kun otas toi päälle nyt. Pikkusia söpöjä spidereita, niin kato kun ne syö mun jalkaa ja nassuttaa sitä kivasti, niin. Ihan niinku söis jotain Mitä? No mitä nää nyt on? Nähdys lä mun pään! Minkä pois! Nää! Mitä ne on nää? Filthy little brutes. Hungry too. Ui! Mitä nää on? Lentäviä noita mustekalo, jolla on jonku jerkin pää. Onks toi Tom Johnsonin pää? Mä ihan varma kumpi sen. Ai! Hei! Tää on reilu tappelu, te leijutte. Miten sä kuolet? Anna mun elää! Anna mun elää! Hei! Jos sä jumalauta kuolet joskus. Mun hiiri on taas jumissa. Aivan jumissa, mä pystyn liikkumaan ollenkaan. Jos se nyt kuolis mun power strikeen. Ilmeisesti kuolikin. Hetki pieni, minä lukitsen tuo minun hiiren johtoni tuolla omalla lompakolla, niin noin kivasti. Hui helvetti. Nyt on lisää tuo. Ne kattoo minun tänne päin. Pois, juoksi korkuun. Mä en ole tapalla näpästä. Mukaan näin niitten munia. Tää muistuttaa ihan sitä Alien leffasta suoraan. Kasa pikkusia vihreitä munia. Kasa pikkusia vihreitä tunneleita, josta ei pääse eteenpäin enää. Eikä tässä ole missään portaita? Ei oo, okei. Okay. Mä näytän, että munika haluaa oikein koske, kun näyttää vähän tommosilta ilittäviltä kaikella osapuolellaan. Pääseks tonne? Okei. Okay. Mitäs täältä sitten paljastuu? You won't be needing that bow. Go ahead and take it. I'm sure it'll be useful. Mitä se rope bow? You fire an arrow that spawns ropes. Aha. No sehän on käytännöllinen sitten. Mahtavat. No auringon säteet tulee reiästä alas, mutta tekeköhän toi nyt sen jutun, mikä auttaisi mut jotenkin niinku siitä portista läpi sitten. Mä en yhtään tykännyt noista reikeistä, näytti jotenkin vähän niinku sairaan näköisiltä kaiken puolin. Tänne mä ainakaan pääse. Enkä tonne, koska siellä on seittejä ja munia mun jalkapuolella. Pistä suus save tohon. Mä en tykkää, kun tästä pitää mennä näitten örkkien läpi ja on siinä niitä lisää onkin. Mä näkö, että saan hullun charsen tähän mun staffi, kun mä lyön niitä. No niin, tule siihen aukiolle sitten. Ihan joku lentävä lepakko, jolla on noi mustekalan kaikki ominaisuudet. Puhumattakaan tosta älyttömästä suusta. Se on kreikeni. Mini kreikeni. Joka ei nyt niinku uskalla kuolla. It's a duel. It's a duel to the fucking battle. Huhku oli kestävä. Oljar, mä en huomannut tommosta tossa. Takasin mä ilmeisesti pääsen vai? En, mut siellä on semmonen yks mustekala tuo tunnelissa oottavat meitä, niin mä oikein uskoisin sinne uudestaan mennä. Oliko tässä joku ovi? Ei pysty hajottaa sitä. Ei pysty painaa tota. Ei pysty tehdä mitään. Joo, tuota noinaa.
mitäs siellä? Et vissiin mitään. Mistä vielä pääsen jatkaamaan tätä kenttää? Odotas toi pimeä näkyy, jos mä täällä näkyisin jonkun salapaikan sitten. Koitan nyt nähdä jotain tässä kun näin kirkasta. No, se on pakko olla täällä joku paikka. Ei tässä mitään muuta, niin pitää muuta järkeä ois. Tai mahdollisuutta. Katsotaas. No. Derp. Jos mä vaikka otan rope arrowin tästä vaikka tonne. Pistä niinku tonne vaikka jonkun saatanan nuolen, you know. Auttaisiko se mitä? Pikkunen brain fartti taas. Poison bow. Ahaa. Mitäs täältä löytyy sitten? Full health potion ja antidote. No full health potion ei varmaan tarvi niinku paljon esitellä, että mitä se tekee. Siis tää on se bunkkeri, mikä mä näen tuossa reikä niinku tuolla katossa kiinni, mutta okei. Ilmeisesti mä en mitään sitten tehnyt tälle. Se oli vaan salapaikka. Joo, okei. Tällä mä pääsen takaisin totta kai. Mut myönnettekö? Olen aika tyhmä. Kaiken puolin. En tämmöstäkään tajunnut aivan heti kyllä. Otas tohon yksi arrow. Noin. Pitäis tulla se rouppi alas. Jep. Hieno elementti kyllä tässä pelissä. Se ei sen kummallisempi tehtävä ollut ollenkaan. Oho, mikä syrvely sieltä tulee. Pikkunen örvelö. Jaa, sinne ku oli se muijana mage, mikä olikaan. Ui, lisää örkkejä. Punaisia paskiaisia. Paljonks toi kuoliais? Hei, meppäs sakasin maihin ja lävistäis sut tuolla. Noin, pää irti. No, melkein ainakin. Mites se oikein sählät? Hei, rauhoitu. That was close. No ei se mun mielestä niin lähellä ollut, vaikka se kävikin tossa. Oli muuten hieno näkö örvällä. Jotenkin nää grafikot on edelleen liian semmosia. En osaa sanoa, jotenkin vähän semmosia liian kirkkaita. Kartaas. Option siis nopeasti. Adjust brightness level. Pistää pikkusen isommaksi tätä. Tonne päin, noin. Just sanoin kirkkaita, niin katon omia videoita, niin niissä näkyy hyvin, että se oli todellakin tumma, liian tumma. Tuo kuvaruutu teille, niin kartaas toi auttaa sit vähän, koska videoasetuksista, jos mä lisään sit brightnessiin, niin siinä renderoinnissa kestää vielä enemmän. Jos jotain efektejä liittää videoihin, joka on kyllä aika tyhmä juttu mun mielestä. Mutta sille ei nyt voi yhtään mitään. Bottle of berry juice, siisti. Lisää limpparia. Hei, moro! Ai! Meppäs niitä piikkejä pitkin. Hei, mene siihen piikkeihin. Piikkeihin siihen! Menet siihen! Et vissiin mene. Stranger will die. Hei, jos sä nyt menisit kiivasti niitä piikkejä pitkin, kuolemaasi. Petäks toi... Tuo muija ilmeisesti parans minua. Huh. Interesting. Where? Mihinkäs sä... No, sä menet sinne. No, hyvä, että pystyt piilossa. Tarvii ainakaan siitä huolehtia, että sä kuolet koko ajan. Human. Oh yeah, that is correct. I am a human. A freaking mage. No se meni yllättävän helposti. Mä en uskonut, että kaikki orkit voidaan tappaa noin nopeasti. Lisää! Suoraa pää. Jos se nyt kuolisi... No ei se ota pomestrakkia ajoissa. Noin. Kiitos. Jotain hyötyy siitäkin sentään. Mites täällä sitten löytyy lisää örkkejä?
karvasia, punaisia kavereita. He tottu tähän alle. Äläs koske siihen muija. Ai. Joo, koske siihen muijaa vaan, älä minuun. Tulee liikaa kuolemia muuten. Mut ilmeisesti muija äsken tossa paranteli minua, koska. Sain täydet heiltä yhtäkkiä, mulla oli tosiaan 11 vai 12 jäljellä, niin... Sehän on aina vaan parempi. Eikö sitä äsken mennyt juurikin näin, että sain tapettua tuon? Pistäis tuon save, että tarvitse tappaa nää uudestaan. Ja sit tapetaan täältä tämä kaveri, joka tulee esiin. Wow! Se on tullut ihan väärässä paikassa. Juu, lepää vähän. Sillä aikaa, kun mä tapas. Toki tosiaan pystyis hajottaa tosta noi tynnyriyhdistelmät. Oh, jaa.